Joo. Nyt on se aika illasta, kun mä toivotan kaikille hyvää yötä. Joo, mitäkäs minä olen tänään tehnyt? No. Tulin kotiin äidin luota. Neljän kilometrin lenkillä kävin. Tää on ihan totta sitten. 2 kilometriä tuonne, missä äiti asuu. Äitin naapurin luokse takas. Toinen sama lainen. Just laitun astiat liikkumaan. Sopi yö yli liotakin ihan hyvin. Ja joo, mä oon tänään muista yhden ruokavinkin. Tänään yksinkertainen ja helppoa. Iltamemmat otettu. Niin nyt minä tiedän, mikä minun lihottaa. No mielialalääkkeet. Ne lihottaa. Ei mikään. Mutta minä toivotan kaikille murumasta yötä. Ja mä huomenna kuppailen taas videot. Moikka!